ensimmäinen muisto Jomasta vuonna 2004 pesäpalloleirillä Joensuussa. Uran aloitus pesiskoulussa. Varmaan jossain Tenava-leirillä pelattu 2001 Jomaa vastaan aika kerran. Ja muistan Korhosen Rekoani pelasi vastajoukkueessa. Niin silloin varmaan. Varmaankin pesiskoulu silloin 4-5 vuotiaana. Oltiin pelaamassa täällä karsintasarjapelejä. Ja tää oli semmonen vastustajan kopparille ihan ihanteellinen paikka pelata, kun tosiaan kaksi lyöntiä taisin pelin aikana nähdä ja kummankin päästi vielä läpi. Että, niin lämpimät muistot ollut Jomasta ihan sieltä 2000-luvun puolesta välistä saakka. Menee niinkin pitkälle taaksepäin, kun vielä Mehti meillä oli hiekkakenttä. Joskus Siivenpaissa junnupelejä tultiin tänne pelaamaan ja se oli ensimmäinen kerta Joisussa ja Jomaa vastaan. Junnuvuodet ja Mantulla ja Mehtimäelle kohdattiin monesti, mutta silloin Joma vielä kaatui. Ensimmäinen muisto taitaa olla se, kun Juho Kaikko soitti viime vuonna, että tuutko pelaamaan B Joensuuhun.